No niin, nyt mulla on kyllä se nyt täältä ruokata vähän haitettavasti. Skyversio ei oo. Joo, mä en tiedä pitää puheenaihetta, kun en omista kanavaa. Tai siis tätä kanavaa, minne mä kuvaan tätä. Tääkin on aamulla kuvattu kumminkin. Ja yleensä mun kone lagittaa tossa, kun kuvaa 60 fps video aamuisin ja tekee tota ekspulloheittelyä. Okei. Ja pätki on kattehin pätki, joka on muuten tehnyt mä. Eli tää pätki on mun tekemä. Ja tässä käytetään videolla. Joo. Okei, saadaan nopea vai? Noin. Ja siinä lukkaa kyllä, että by Florets, mutta kun mun vanha nimi on Florets, niin sen takia. Okei, mitä sille? No niin, pitää päästä takaisin ennen kuin joku knokkaa. Nice. Nyt lukataan tää. Okei, se taisi just laittaa lukkoja. Toi ei ollut verttiblokata sitä, koska nyt mä jätin itse. Okei, se oli tossa. Kombo. Nice, siinä oli virhe. Nice, nice. No toi ei ollut nyt oikein vertti, kun on rikkoa tuota. Se flintti. Ja stiili. Noin. Tuolla oli TNT:tä. Aha. Onks tää jo vika? Joo. Mä oisin räjäyttänyt koko keskipaikka. Noni. Jees. Ja häihä just. Noniin. Ja nyt on toisen pelin parissa. Itse asiassa viimeisen, koska mä en ehdi kuvaa kuin 2 peliä tälle päivälle. Huomenna tulee varmaan sit taas niinku... 3. Joo. Kyllä mä muuten ehtisin, mutta kun mä en ehdi rentää tätä sit, jos mä pelaan 3 peliä. Ja sit tää ei ehdi teille täksi päiväksi, koska mun prossu on palapasta. Joten, niin. Aha, sieltä takaa tuli. Okei, okay, moi. Hit. Hei, täällä on niin lovit. Okei. Sitten laitan toi käyttöön. Annes ketään tiputun.
Toi oli muuten niin lähellä. Koska jäi aika lopu. Joo. Miks mulla ei regena HP:t? Mitä? Mulla ei regena. Mulla ei regena. Come on, etkä. Mulla ei regena. Tajuatko? Tajuatko? Ei ruokaa. Mä käyn keskellä. Pitää vielä hakea tavaraa. Kun sä refillaa ihan hetken päästä. Joo, en käykään. Mut joo, tällainen video tällä kertaa. Muistakaa vaan, että jos sä pystykö sitten, jos on moikka, moi.